No niin, heps. Nyt on tullut tänne Tomin pajalle ja tarkoitus tehdä pieni väliprojekti ennen kuin lumet lähtöö, niin tehdään pikku nelivetohoortihin niin taittuva takalana. Elikkä sellainen, että sen saa kääntää suppuhun näin, taaksepäin, näin, kuinka nyt haluaa. Niin, tarkoituksena se on tehdä tästä vanhasta polttoainepötistä ja se nyt onkin vähän sitten tämänkin projektin teema, että tehdään vähän siitä millä löytyy ja kokeillaan, että minkälainen tulo. Että tässä ei nyt mitään suurempia kanttikonehia ole vielä, niin tässä on vähän muotoa valmiiksi ja sillä lailla. Niin tämähän on sellainen homma, että näitä pöttiäkin, niin niitä saa todista silloin tällöin aina pitkähän kiittämällä, niin kuin tämäkin pötti on. Ja mähän silloin siihen savupiisiin leikkasinkin nuo laipat tuosta päädystä. Ja niin, nyt se sitten pääsee itse tarkoitukseen tämä loppupötti siitä. Ja se on nyt itse isäntä jo eilisiltana vähän täällä leikellyt noita siivenmuotoja valmiiksi. Ja siitä on nyt tarkoitus sitten jatkaa ja katsotaanpas täältä, niin no täällä on nyt sitten tällainen romyläjä taas. Se on 50 värkki tämä, mutta vanha halkomakone. Täytyy kyllä niinku ihailla tätä. Se isäntä, kuka tämän on tehnyt joskus, niin siinä on niinku tehty justiin tasan sillä, mitä on ollut olemassa. Elikkä tiekarhun hydraulikoneekko ja pumppu on siinä, traktorilla pyöritettävähän tämä nyt on. Ja siinä on niinku tehty isännälle ja emännälle heti molemmille oma puoli ja tuosta katoppa terän korkeuden säätöä nuoi ja siellä on vähän takalippaa sitten laitettu vesijohto osilla, kato siitä saranaa ja ei oo tainnut kovas huurus olla tuo kun ei oo maalikaan lähtenyt, mutta kumminkin niin se nyt on tarkoituksena tästä nuo sylinterit kato siitä pelastetaan ja laitetaan tähän takalana projektiin niin koitetaan saada niistä. Nehän on vähän järjet, mutta isku on mahdollisesti aika lailla sopiva niin teen mä näillä. Siinä on vähän paluuputkikin saanut kipiää, mutta pitää niitä vähän koittaa seppiä siitä ja katsoa eteenpäin. Niin. Siitä sempas. Tämäkin tällä puolella pitää, että se on tasainen tuo. Täällä on viivu. Seuraava voi laskea helposti. Siinä vähän niinku perälanan puolella. Aika mukava suunta. Hyöppäs tuosta, niin se menee sisälle. Siitähän jäi vielä tähteeksikin, jos tarvitsee toiselle. Joo, tekee vaikka ne lisäsiivet. Se on vitos kyllä, se on joo. Siitähän tulee pommin kesti. Tuskin sitä 65 hevosella saa nuria.
Taikka lyttyy. Ai kattoo, nyt kun mä se syötätän johonkin. Mitä? Ja kattoo, nyt kun mä syötätän sen johonkin kivenreunaan, niin saako 65 hepalla sen kierron? No niin, siitä se pitää syödä sitten varmaan haakkelemaan. Mitenkä ne siitä tulis? Tääkö niitä vähän syöstelee ensin reunoja? Vois olla viisain kiertää nuo Ei. pörsä pois, niin Tässä vaiheessa on kumminkin edessä. Terävärkkiä on siinä justikin. Sahasta tuli pihalle ja tuosta nyt tulee sitten se runkovärkkiä tuosta palkista ja palastellaan se sitten vielä puoliksi ja jatsellaan sitä hommaa. Siitä se syntyy, joo. kokeillaan. Joo. Mälli huuleen, niin siitä se lähtee. Hetkinen. Onko se viisi laittaa näin? Laitaapas tämä tänne. Pysyy. Tämä painottuu. Eli laittaako sen nyt sitten tämän päälle? Ei oo väliä. Vähän tämä paikka sentti pitää tulla täältä yli. Niitä ei tämä on niinku se, jos se holokki tulee, niin täällä pitää olla periaatteessa 60. Niin sit se jää tänne mitä jäi yli. Niin. Se on nyt justi, siinä on 60 tässä. Se tuo 10-millinen tuo. Joo. Eikä sieltä, onko vähän yli? Täältä on sentin. No se on aika hyvä. Joo, on se sitten hyvä, kun se reitii tuohon. Pistää pultilaisen nippuhun ja sitten tuon teen laittaa tuon. Niin, no se tipahtaa justiin siihen mikä tipahtaa. Niin, sitten hitsaa sen toiseen heppihin ja sitten nostaa tämän palan pois ja saa hitsata tätä aladelmista. Joo, niinpä. Joo. Sitten viimeisenä vasta tuohon. Näkyykö kamerasta oikein? Kaukaa. Tällainen systeemi. Nyt sitten pultilla nippuun ja sitten tosiaan tuo T-palkki, kun edettiin tuo INP, se taisi olla tuo palkki lähteensä, niin se tiputetaan tuonne ja hitsataan se nippu. Siinähän sitä naudanmaata ja hyvin kiinni. Se on siinä ja reijät perähän. Tärkeää laittaa sen nosturin pitämään. Joo. Se voitaisiin tehdä, mä teen sarmalta reunimmaista tällä tällillä. Että porataanko ensiksi Ei. tuo, jätettäisiin päimäiset vielä molemmista. Se käy. Se on siinä. Pannaanko nosturi tänne? Jai, sekin tuntuu pidä vaan. Ja vielä tämä reijä menee. Katsoo sitten päimäiset. Vai, vähän sillä tuntuu. Ei se nyt paljon. Joo.
nyt noiden siipien kasausvaihe, eli reijät on tehty ja tähän pistetään tällainen maatalousraudan pätkä ja oikeastaan se näkee paremmin tuosta toista siivestä, se on nyt kasattuna valmiiksi, niin sen tarkoituksen, niin kun näitähän nyt taitetaan sitten vielä lisää, näette hetken päästä kuinka se tehdään, mutta kumminkin niin tuohon puikko, niin se vastaa tosta. Ja nyt justiin niin tuohon toiseen siipeen on nämä reijät työn alla, niin se sitten pistehitsotahan tähän toiseenkin pelliin kiinni tuo yhtenäinen paketti. Ja tuonne sitten tuo palkinpätkä tuolla lailla, se on vielä hitsaamatta tähän niin se hitsotahan nyt taas irti olles niin tämä alareuna valmiiksi ja nyt sitten täältä ylhäältä vielä sama hitsata selväksi. Niin sellainen tapaus on tässä työn alla. Tämä pää taas. Yes. 21,5 se on. Joo. Se on täältä ainakin nyt. Joo. Siinä. Mutta tämä vastaa kyllä tosi hyvin. Elikkä siinä kiinni. Aika mukava. Ja se vaan kun kone on säädössä ja niin hyvä kone, niin se on näköjään aivan sama vaikka vetää tuohon putsaamattomallekin maalin selkähän vaan. Tässä oli nyt se 5 sekunnin täppimisominaisuus, niin on suunnilleen kaikki samankokoisia teppiä. Hyvä kokeilla sitä tässä. Näin on. Vähän sitä nyt savua tulee enemmän, mutta enimmäkseen se nyt menee tuohon imuihin, niin sekään haittaa. Mutta hyvä, kun ei täytyy käyttää aikaa siihen putsaamiseen ja pölyytellen. Oma hommansa siinäkin, joo. Onko se nyt sitten heittää se toinen päälle vai? Niin, eikö se oo ja pultit sitten kato siihen. Joo. Se on nyt justiin täältä päältä laitetaan pultit, niin tähän tulee sama kuin toista. No ne. Pitäis tulla. Laittaako siihen paikkaan pistehitsaukset tuohon? Nyt on 2 sekunnin täpit tulee tuohon sitten, niin laitan mä vielä niin lisäksi puolessa väliin tuohon pulttien keskikohtahan, niin se tuossa taitosvaiheeseen vääntää, niin se haluaa tästä pulttien välistä pikkusen irvottaa. Niin sitten kun on terän vaihto, niin vetää rälläkällä siitä katon, niin tepit pois ja pultit pois. Sen saa tehdä. Niin päättyy. Homma on vähän niinku
hammaslääkärin kanssa, saa sen letkun kanssa. No niin, toiselle puolen sama homma. Niin. Saadaan paksumpi takki päälle, kun tehdään kuumat. Jaa. No illalla se vasta tietää mikä se. Tuo leima. Leima ihokkaaseen. Saako vai täytyy? Onko hyvä? Siinä on hyvä. On niin rajoilla tää meidän kanttikone. Vähän kokkaalla tällaista ylimääräistä hommaa. Mä tuosta keskimmäinen taas ensin. Joo. Vähän tältä puolelta. Siitä. Kokeilepas. Mulla on vielä väärä asetus tuolla. Ainakin meni. Näytti ainakin. Ei pysy. Pitäis olla kiinni. Katso. Joo, mä katson. Vastaa. Joo, menikin. Nyt kokeillaan kuinka se maalin selkään palaa ja tästä maskin läpi, niin miltä se näyttää. Siinäpä se hahmollaa. Oikeastaan tästä lanahommastakin tulee nyt useampi video ja päätämme tämän videon tähän ja ensi jaksossa sitten mahdollisesti niin tuon keskinivelen, aksilan ja holkkien sorvausta ja tänne pitää tehdä tuki ja sitten yläpäähän vielä ja koteloida YMS, niin tästä saattaa tulla useampi osa ja testivideosta nyt sitten puhumattakaan. Niin siitä se jatkuu ensi videolla. Kiitoksia jos katsoot, pukkaa kommentti alle mitä tuumaat ja pysy tähän kuulolla. Se on moro.